Ilta hämärtyy Rautjärvellä ja Hugon sauna-alue herää hiljalleen eloon. Matka kulkee vehreän rinteen halki. Portaita alas kipittää hiski, tuo utelias oppaamme, joka johdattaa meidät saunojen salaisuuksien äärelle. Ensin ohitamme pikkusaunan, juuri sopivan kahdenkeskisiin löylyhetkiin, ja vierellä odottaa Palju. Ranta avautuu eteemme. Hiski ei epäröi, yksi loikka ja laineet sylissä. Uimaa! Hyppy! Mutta todellinen tarina alkaa, kun astumme savusaunojen maailmaan. Ensin hiisi lempeiden löylyjen lähde. Täällä savu viipyilee puun pinnassa kuin muistona menneistä polttopuista ja tarinoista. Tässä paikassa vesi puhdistaa, ei vain kehoa, vaan myös mielen. Löylyt eivät huuda, vaan kuiskivat. Täällä aika pysähtyy, ja jokainen hengenveto tuntuu painavalta, puhdistavalta. Oli teitä 2 tai 20. Täällä löyly elää sinun aikataulusi ja toiveesi mukaan. Ja sitten Horna, syvempien löylyjen valtakunta. Hugon saunat lämpeävät ympäri vuoden. Uudessa vilvoittelukopissa istutaan hiljaa. Katseet kohtaavat, höyry nousee hartioilta ja jossain taustalla kuikka huutaa. Matka päättyy, kuten hyvä löylykin, nousuna takaisin kohti valoa. Ja ehkä uudet tarinat syntyvät jo seuraavaa saunavuoroa varten. Portaat vievät jälleen Hildamökille, missä lämmin viltti ja iltatee odottavat. Hyvä.